Hei, mun nimi on Milla-Mari Vastavuo ja opiskelen Aalto-yliopistossa ympäristöasioiden hallintaa kemian tekniikan korkeakoulussa. Ja tosiaan toi esittely oli englanniksi, se tuli vanhasta tottumuksesta, mutta tähän vaihdoin kieleksi suomen. Meillä on tosi hienoa, että päästään kertoa tästä projektista teille. Viime keväänä mä olin mukana semmoisessa yritysprojektissa, joka tehtiin työskennellen tietyn tehtävän parissa, joka tehtiin yritykselle. Tässä asiakkaana oli Outotec, ja Outotec halusi nähdä vähän, minkälaista tulevaisuudessa on heidän alallaan, eli kaivosteollisuuden puolella. Ja tässä oli samaan aikaan käynnissä kaksi projektia. Meillä oli yksi ryhmä, joka teki lähitulevaisuuden kiertotaloudesta, ja toinen, joka tutki vähän tulevaisuutta, miltä maailma saattaisi näyttää vuonna 2050. Ja itse olin tuossa jälkimmäisessä tulevaisuuden skenaariot-projektissa. Tässä näkyy ryhmä, kaikki projektissa olleet mukana olleet henkilöt, sekä opiskelijat molemmista ryhmistä, että Aalto-yliopiston henkilöt ja sitten Outotecin puolelta tulleet henkilöt. Ja sitten molemmilla ryhmillä oli yksi ohjaaja yliopistolta ja kaksi Outotecin puolelta, ja me oltiin heihin sitten koko projektin aikana yhteydessä ja päivitettiin, että missä mennään. Pidettiin väliraportteja ja väliesityksiä. Tämä käytännössä, että Outotec antoi meille tehtävää ja me saatiin itse päättää, että miten me työskennellään. Eli tuli paljon vapautta, mutta myös vastuuta siitä, että työ etenee. Sitten Outotec halusi kuulla vähän tulevaisuudesta. Ja lopputavoitteena on tietenkin saada tietää, miltä kaivosteollisuus mahdollisesti näyttää vuonna 2050. Mutta niin kuin yleensä niin kaikki vaikuttaa kaikkeen, joten me katsottiin tätä vähän laajemmalta näkökulmalta. Ja mietittiin tämmöistä viiden näkökulman menetelmää, jossa mietittiin politiikkaa, taloutta, yhteiskuntaa, tekniikkaa ja ympäristöä. Ja sitten mietittiin, että miten nämä asiat, kun ne muuttuu, niin miten ne vaikuttaa sitten tulevaisuuteen ja yhteiskuntaa yleisesti. Me käytettiin hyväksi kirjallista materiaalia, tehtiin haastatteluita, haastateltiin asiantuntijoita eri aloilta, joka mun mielestä oli todella siistiä, ja päästiin puhumaan taiteilijoiden, tekniikan alan osaajien ja talousasiantuntijoiden kanssa. Sitten tässä oli myös tärkeää se, että meitä kannustettiin miettimään tämmöisten megatrendien yli, eikä löydetään vähän semmoisia erilaisia näkökulmia, koska megatrendit on vähän semmoisia itsestäänselvyyksiä, jotka jokainen yritys on periaatteessa jo käynyt läpi itsekin, niin me yritettiin etsiä vähän tämmöisiä heikkoja signaaleja. Ja se oli kiva, koska niitä löytyi itse asiassa ihan arkipäivästä. Katso telkkaria tai luki sanomalehteen, niin tuli semmoinen miele, että hei, että miten tämä asia voisikin vaikuttaa meidän tulevaisuuteen ja sitten siitä eteenpäin. Ja sitten meidän ryhmässä oli yksi opiskelija, joka opiskeli lasimuotoilua. Ja hän suunnitteleekin tämmöisen lasitaideteoksen, jossa aiheena oli tulevaisuuden linssit, josta aion kertoa vähän myöhemmin lisää. Mutta sitten itse tulevaisuuteen. Ja yleensä kun mietitään, että miltä tulevaisuus näyttää, niin saattaa tulla ehkä tämmöinen mielikuva, että lentävät autot ynnä muuta. Mutta tajuttiin aika nopeasti, että ei välttämättä pystytäkään heti hyppäämään tämmöiseen todellisuuteen, tai se kestää aikaa, että Helsinki esimerkiksi näyttäisi tältä. Niin mietittiin sitten pieninä palasina, semmoisina polkuina eteenpäin. No niistä haastatteluista, niin tässä on muutama mielenkiintoinen lainaus meidän haastateltavilta, ja he näkivät tulevaisuuden hyvin eri tavalla, mikä oli meidän mielestä tosi hyvä asia, koska mehän tietenkin haluttiin paljon erilaisia näkemyksiä. Ja joka kerta, kun me oltiin tehty haastattelu, niin me tavattiin ryhmän kanssa ja keskusteltiin, okei, no mitä nämä uudet näkökulmat on. Ja sitten lisättiin aina meidän vanhojen ajatusten päälle, että rakennettiin sitä kautta sitä projektia ja sitä tietoa, mitä saatiin. Ja sitten näiden avulla, kun saatiin tätä tietoa, niin käytettiin sitä viittä näkökulmaa, mistä sanoin, niin tehtiin tämmöinen neljä polkua skenaarioa, kun mietittiin, että tästä päivästä lähtien, että jos joku asia muuttuu, niin miten se saattaa vaikuttaa sitten siellä tulevaisuudessa, niin päädyttiin sitten tällaisiin skenaarioihin. Ja yleensähän me toivotaan, että meidän
tulevaisuus näyttää valoisammalta kuin mitä se tänään on. Valitettavasti niin me huomattiin semmoinen asia, että jokaisessa näissä skenaariossa oli haasteita ja ongelmia. Ja jossain haastattelussa itse asiassa sanottiinkin, että saattaa olla, että me eletään nyt tällä hetkellä valoisinta tai onnellisinta aikaa. Tämä niin kuin vertaa tulevaisuuteen. Ja tässä on itse asiassa tämä linkitetty maailma on ehkä tämmöinen yleinen käsitys. Ainakin itse mietin sitä tulevaisuutena, että missä meillä on tosi kansainvälinen maailma. Ja sitten tämä niin korkea teknologia. Ja tämä perustuu verkostoihin ympäri maailmaa, eli digitaalisia ja sitten näitä fyysisiä verkostoja, joissa materia virtaa ja pystytään olemaan yhteyksissä valtioihin. Mutta nämä verkostot ovat aika hauraita. Niin mitä tapahtuu, jos ne verkostot meneekin rikki? Niin sitten päädytäänkin tämmöiseen hajaantuneeseen maailmaan, jossa me mietittiin, että käytännössä valtioiden rajat ehkä menee kiinni jotain, niin meidän maantieteellinen sijainti onkin se tärkeä asia, eli meidän pitäisi olla paljon resurssitietoisempia ja käyttää niitä asioita, mitä meillä on oman valtion rajojen sisäpuolella, että tietoa ja myös raaka-aineita. Ja sitten mietittiin myös, että jos tämä teknologia kehittyy, niin se saattaa olla digitaalista tai jopa kehittää sotilasvalmiutta. Sitten jos me mennään ihan toiseen päähän, että meillä on paljon kansainvälistymistä ja teknologiaa, niin mietittiin, että no miten sitten tämä kansainvälistyminen toimii, niin ehkä se tarkoittaa sitä, että ihmiset liikkuu sen materian sijasta. Ja tämä on enemmän tämmöistä nomaadihenkistä kulttuuria, jossa on jakamistaloutta. Ja itse asiassa tämä skenaario oli haastavin näistä kaikista, koska tämä niin yleensä teknologia kansainvälistyminen kulkee aika käsi kädessä, niin tämä oli aika vaikea kohta. Ja sitten voidaan mennä siihen, että jos ei ole kumpaakaan, eikä teknologiaa eikä kansainvälistymistä, niin silloin no mennään käytännössä takaisin menneisyyteen, mikä olisi tietenkin aika harmi asia. Sitten tähän projektiin takaisin, niin mitä hyötyä me opiskelijat saatiin ja mitä me opittiin? Ja mä keskustelinkin omien ryhmäläisten kanssa jotain, niin tässä tuli selkeästi esille, että tämmöinen yritysprojekti on aika ainutlaatuinen mahdollisuus. Ja se opettaa paljon, saa työelämän kokemuksia ja yleensä tämmöisiä ei edes pääse sitten, vaikka olisikin töissä tämän yrityksen, tässä yrityksessä, niin tämmöisiä ei pääse edes tekemään silloin. Niin, ja tietenkin tämmöinen, että yritys on mukana, se antaa ekstra motivaatiota siihen, että tehdään paremmin asiat ja se, että tietää, että tässä voisi ehkä olla oikeasti tarkoitus tällä työllä. Ja sitten niin päästiin tutustumaan tulevaisuuden tutkimuksen metodeihin, joita ei opita koulussa. Sitten oli, joillekin oli ihan uutta, että tämmöinen monialainen yhteistyö, että oli opiskelijoita eri aloilta. Niin omasta mielestä se on tietenkin arvokkaan asia, mitä yliopistossa voi oppia, sillä se on ihan normaali tilanne sitten työelämässä, että pitää tulla toimeen ihmisten kanssa. Ja sitten ei vaan se oppiminen muilta, vaan se, että pystyy oppimaan arvostamaan niiden muiden osaamista, että se ei ole vaan se oma ala, joka on se tärkein. Sitten kanssa me opittiin strategiasta. Me tehtiin työpajaa Outotekillä ja he kertoivat vähän, että no, heidän näkemyksiä, että jos asiat muuttuu tälleen tulevaisuudessa, niin miten se vaikuttaa heidän liiketoimintaansa. Ja se oli mun mielestä todella mielenkiintoista nähdä, että miten no, melko iso yritys näkee nämä asiat. Ja sitten tietenkin sitten pystyy kertomaan, että hei, olen ollut mukana tämmöisessä projektissa ja että olen ollut tekemässä asioita. Ja yksi meidän ryhmäläisistä sai jopa lopputyöpaikkansa Outotekiltä. Omasta mielestä ehkä hienoin asia oli just näiden asiantuntijoiden haastatteleminen. Itse pääsin mukaan haastattelemaan taiteilija Björn Wexströmiä, joka mun mielestä oli hienoa, koska harvoin insinööriopiskelija pääsee haastattelemaan taiteilijaa. No, opiskelijoiden hyötyjen lisäksi olisi kiva, jos yrityskin saisi jotain hyötyä tästä. Joten laitoin viestiä Outotekille ja kysyin heiltä, että mitä mieltä olitte projektista. Ja sieltä tuli ihan selkeästi, että heillä ei itsellään ole aikaa tehdä tämmöistä niin kokonaisvaltaista tutkimusta, että heidän tutkimus perustuu enemmän siihen, että vain niin kaivosteollisuuteen ja sitten siihen liittyviin markkinoihin, eli aika pieneen sektoriin. Ja tätä kautta, kun opiskelijat on mukana, niin me pystyttiin tuomaan siihen muitakin uusia ajatuksia. Ja se olikin itse asiassa ne tuoreet ajatukset. Meidän ryhmässä ei ollut yhtään kaivosalan opiskelijaa, joten ja se oli ihan tarkoituksenmukaista, koska sitä jumiutuu, jos on tietyssä
tietyllä alalla, niin sitä jumiutuu ja ehkä sokeutuu muulle maailmalle sinne ympärillä, niin he halusivat kuulla vähän muiden mielipiteitä, että miltä tulevaisuus näyttää, ja sitten sitä kautta pystyisi vähän, mekin voidaan analysoida, että no miten tämä vaikuttaa sitten heidän omaan alaansa. Sitten tämä, niin mainitsin tuosta aikaisemmin, että meillä oli lasimuotoilijan opiskelija, ja tämä, niin kerronkin vähän tässä enemmän Sinin työstä sitten, kun hän, mitä hän tämä, niin työskenteli, niin meillä oli 3 lasiesinettä, ja tämä, niin yhdessä haluttiin projisoida nykyhetkeä, jossa tämä, niin näkyy unenomaisina tilanteina, niin tämä, tämä hetki. Ja sitten tämä, niin toisessa oli tämmöinen avaruustähtitaivas, jossa tämä, niin, näytettiin vähän niin kuin tulevaisuutta, kun katsotaan avaruuteen, niin se on tulevaisuutta, mutta sitten samalla niin katsotaan myös menneisyyteen, kun katsotaan avaruuteen. Ja sitten itse asiassa tämä, joka näkyy tässä kuvassa, niin tuossa on noin puun vuosirenkaat, joka tarkoittaa menneisyyttä, eli kun puu on kasvanut, niin siinä tämä, niin sitten siihen puun vuosirenkaisiin näkyy se menneisyys, mutta sitten samalla se on elävää, eli se on tulevaa. Ja tämä olikin kiva lisä, että pystyttiin tuomaan tämmöinen mukaan tähän kirjallisen raportin lisäksi. Ja jos haluatte lisää tai nähdä raportin tai niin tutustua enemmän Sinin työhön, niin laittakaa ihmeessä mulle sähköpostia ja vastaan mielelläni kysymyksiin. Kiitos. Kiitos. Kiitos Milla-Mari.